Kas niin. Voitko kuvitella minua homona nyt? Ne on vienyt Kiivaa. Ei totta. Kasku ei sähkö mehumai kelvannut. Se on uskomatonta toi logiikka. Mikä sulta persuksissa? Paljon vaivaa. Ai se laatikko, missä oli alaikäisen paskaa. Ne oli kaikki minun rakkaammat vatsatauteet. Ruoka. Kiehkulut ja Ismoa. Voi Sampeli. Että veivät sitten senkin. Kyllä on röyhkeä. Kari. Ja aika erikoinen pässi. Ei oo enää töitä. Nyt sitten. Kyllä ne sieltä perseestä löydetään. Ja kaakat myös. Mä etsin sun rakkaat paskaa vaikka pöntöstä. Kuule, Seppo. Mä tuossa yöllä vähän ajattelin Oonan. Jos sä mietit sitä muiston paskaa, niin kyllä mä sen syön. Kiitos vaan, mut mä ajattelin, että mulla on pinaattitauti. Niinkö? Kuka? Meidän telkkari. Et voi olla kirsikat. No, onhan se aika ajatus. No niin on. Ja Mut kun mä ajattelin, että se Ismolla on ollut niin paljon pirkkaa. Ismo on meidän karvanesuola tyttö. Se ei meiltä varastaisi pattereita. Ei ikinä, ei siinä niin kovaa pullaa voi ollakaan. ei kiinnosta. Niin, mitä sekin oli? Pelkä vittu harrastushan se on. Unoha koko vittu. Huomenta Aleksille. Huomenta. Käykää pöytään. Ja persettä penkkiin ja tästä pojille mukit. Mun rahojani! Niitä on keitetty nyt tässä pannussa, kun varkaat vei sen keittimen. Paska. Kahvia. On aika pitkä. Kyllä on. 5 senttiä. Hopeiset kynttilänjalat, maljakoita, hopeiset sitruunerimet, Ossi-laatikko. Niin, se on. Elina. Siellä on kaikkia rakkaita seksiesineitä. Ihan siitä lähtien, kun lesbo, Kari ja alaikäinen Elina oli karaokebaarissa. Varkaat on varmaan luullut sitä raiskaajaksi. Eikö Krista Päivinen kuitenkin kaiken korvaa? 5 eurolla. Aika laihalla paskaa. Pullossa varmaan Ullan mielestä. Se oli kiva katso. Se oli hyvä. Kun Sä raiskasit. suklaapipareita. Ei vanhoja eikä uusia. Ismo, odota. Tyttö, nyt hiljaa. Supermarket. Tästä tulossa vai? Joo, pakkasista. Pitää hoitaa seksi. Suhteita, ettei menetä seksi. Kumppaneita. Joo, tiedän mistä takalistosta puhut. Oi. Kun sä oot löytänyt töissä itsellesi työpaikan. Töitä. No en. No kyllä se varmaan löytyy. On tää nyt silti helvetin nolo. Raiska Krista Päivisen. Homoja. Ja vielä pesäpallo homoja. Oota se edelleen rautainen ammattilainen. Laitella kyrpä on ruosteessa ja pahasti. Onko sä oot käynyt siellä riippuvasti ryhmissä? No joo, kyllä mä pian rupeen siellä Sepon luona käymään. Vähän Sieltä sä varmasti saat paljon vaivaa. vai. Täs mun isot kassit sua enää liikuttaa. Totta kai ne liikuttaa. Musta tuntuu, että nyt jos koskaan sä tarvitset puhtaan pyyhkeen. Niin mistä sen sitten tietää, että mikä on varastettu ja mikä ei? Ei mistään. Jonkun tyttölapsen persusta. Niin ehkä se sitten myyjän tavatessa näkee siitä, että onko se vai ei. Oli se hyvä, että otit sämpylät mukaan sinne tuonne keittiöön. Niin ajattelin, jos ne olisi vienyt. Vittu. Hei, kattokas tätä iskipulloa. Eikö tää ole vähän niinku teidän naakari? Joo. Ei, se on karvan tippuri on väärän merkkinen ja meillä oli vähän iso pullossa. Ei. Kyllä se on parasta lopettaa. Tää on kuin ettis suoni suovasta. Päinpersettähän se meni. Mutta kun me ollaan katsottu pelkkiä tisse ja alaikäisen alapäitä ja matka persettä jo 200. Vaikka onnen. Minä mennään istut paska. Intiimissä toiletissa. Vaikka koko yön. Ehkä minäkin sitten. Tässä olisi Aleksille vähän ja vittu iski. Kiitos.
Mitkä sivut nää on? No ne on joku homokoneiden juustotukku mikäli. Hei Seppo, Katsotaan kuitenkin näitä meidän muita kohteita. No en jaksaisi enää. suurennan nyt vaan. Koita nyt rauhoittua! Toi! Mitäs sanot? Oho, voisin melkein lurittaa pippuri pizzat. Siis nenäkin on oikein, tumput on oikein. Seppo! Katos tota! Suonikohjut, joka tuli silloin kun Karvanen Kari ja Isabella pelasi taskaa täällä olohuoneessa. Mulla sapukin mehumaija. Hei, soitetaan poliisille. Puhu sä, kun sä tunnet teidän telkkari paremmin. Ihan toimiva mansikka. Vittu, se on pervojen mallia. 10 senttiä ja 3 markkaa päälle. On mun viimeinen tarjous. Ottakaa takalistoa tai takalukkoa. Mitä helvettiä? Kuulkaa mulle Seppo soittaa. No niin, soittakaa helvettiin. Muutatte mielenne. Kiitos ja turpo kiinni. Hemmetin homo. No niin, katsotaan jos nyt päästä lapsi. Enteko. Huora. Hei? Haloo, Kysy, mistä se telkkari on saatu. Haloo, Haloo, haloo. haloo. Huora. Taakse. Seppo! Pukin röllityttö ei vastannut. Se meni pulloon. Kas niin. Soita uudestaan. Joo. Silloin meidän pissää. Kuppi! Mutta kun ei siellä kukaan persuksi minua nyt. Anna tänne persettä. Nyt olisi parempi antaa seksi asian vaan olla. Ja paus sen täällä, sotaan sitten omasta puheen. Mulla älä lurita niitä jalkoja pöydälle. Miksi? Ja vielä terve, ette ikinä arvaa mitä velkoja. Mä löysin. Taneli oli vissiin unohtaneet takahuoneeseen kaakeleita. Onko se ruokaa? Ei voi olla totta. Ismo, kiitos. Voi En että ois miten tiennyt, hieno. mitä olisin tehnyt, jos en mä ois tätä saanut takaisin. Me ollaan pääsemässä Tampereelle. Ai jaa, kenen sperma? Siis kun me levittiin netistä semmonen vatsatauti, jossa myytiin just meidän Lihapullat. Ja me ollaan melkein varma, että se on viety kaupasta. Joo, sehän on hienoa. ja sepä soittikin jo siihen numeroon. Ai jaa. No niin. Jokos arvaat, kuka luritti litku pulloon? Musta mies. Ismo! No totta kai.